No niin, SSV Juho Järvinen, voititte just kotijoukkueen Mladá Boleslavin täällä Champions Cupissa 6-3. Minkälaiset fiilikset jäi pelistä? No oli aika nihkeä lähtö meidät peliin, että mitäs se eka erä ja toka erä, oliko se 0-1 nyt kaksi erää jopa, niin kyllä se oli aika vaikea, että tehtiin kaveri veskasta. Ne veti kilpparia koko ajan ja kaksi erää oli tosi tuskasta, mutta onneksi saatiin ne maalit, että ei tästä voi kuin parantaa ja pakko parantaa. Joo. Vika erään tuli 6 maalia ja hanat aukesi, niin miten se meni sillä lailla, mikä muuttui? No en mä tiedä, kaverikaan ei enää jaksanut puolustaa niin hyvin kurinalaisesti kuin ne kaksi erää teki. Ja oikeastaan tarvittiin tekemään paikoistakin maaleja, että kyllähän niitä oli niitä paikkoja. Joo. No mitä sitten jos vertaat Suomen liigaan, niin onko nämä perit yhtään erilaisia? Nyt ollaan siitä Champions Cupissa Euroopan mestaruusturnauksessa. No joo, meillä oli 2 peliä nyt tuossa alkukaudesta, kovat jengit, Klassik ja SPV. Että tämä nyt lähti aika paljon puolustamaan tämä jengi, mikä nyt oli vastassa. Että huomenna varmaan tulee vähän erilainen peli kuin Wieleristä vastassa. Joo, eli huomenna on tosissaan Sveitsin mestari Wieler vastassa ja tämä peli tulee myös Ylen netistä suorana suomeksi selostettuna, niin minkälaisilla fiilisillä Wieleriä vastaan? No ei mitään. Tosiaan niin kuin sanoin, että on parannettavaa jäiä paljon, että ehkä tuossa nukutaan yö hyvin ja vähän katsellaan tässä, mitä tässä nyt tehtiin sitten väärin ja hyviä asioita etitään, että ei, hienohan se on mennä. Sveitsin mestari on aina kova. Aivan. Siellä pelaa myös suomalaispelaajat Esa Jussila ja Olli Oilinkin, niin tuokse lisäjännitystä tai? No, ehkä se vähän tuo, on se kiva niitäkin nähdä kentällä, miten niillä menee, mutta ei se nyt sellainen, vastustaja kuin vastustaja. Hyvä, kiitti ja tsemppii tulevaan. Joo, kiitos.